Näinhän se oikeastaan pitäisi mennä, jos ajattelee, että se homma on yhtään pitkäjänteisempää. Monesti on kumppaneiden kanssa sellaista niin kuin yhteistä kasvumatkaa. Yleensä tietysti lähdetään yhteistyötä tekeekin semmoisella win-win-periaatteella, että se kannattaa kumppanin toimintaa ja tietysti, että me myös sitä hyödytään omalta osaltamme. Ja näinhän se oikeastaan pitäisi mennä, jos ajattelee, että se homma on yhtään pitkäjänteisempää. Ja onhan siellä kumppaneita, kenen kanssa on kasvettu tuota vahvasti. Että moniakin yrityksiä, että on lähdetty pienestä liikkeelle ja varmasti ne selkeimmät jutut on vaikka uusasiakashankinnassa, että saadaan sitä asiakasmäärää kasvatettua ja saadaan sitten sellaisia pysyviä asiakkaita, että ne asiakassuhteet jatkuu, niin se on tietysti se, että se ei auta pelkästään, että saadaan paljon uusia asiakkaita vaikka kokeilemaan palvelua tai uutta tuotetta. Tärkeää on kuitenkin sitten, että ne prosentuaalisesti mahdollisimman moni jatkaa niitä tilausjaksojaan ja asiakaskunta kasvaa, mutta on siellä miljoonilla euroilla tehty uusi asiakashankintaa niin kuin kumppaneiden suuntaan ja on useampia, kenen kanssa on siihen pisteeseen päästy.